Ai moi. Sä varmaan ihmettelet, että mitä mä tästä teen. Katson kaukaisuuteen mökkipihalla. No hei, mä voin kertoa sulle. Okei, tuolla perhosella on jo kiire uimaa, niin kuin kohta on mullakin. Mut sitä ennen mä kerron teille, että mä tein tällaisen juoman. Ja tällä videolla mä oon näyttää teille, miten mä sen tein. Tässä se tulee. Tervetuloa kevät ja tervetuloa kevät juomat. Tänään kokeillaan tehdä siis alkoholitonta sangriaa. Mä ostin tällaisen alkoholittoman chardonnay-viinin sparkling, eli se on niinku siis kuohuvaa. Katsotaan, me varmaan laimennetaan sitä, tai niinku ns. Laimennetaan siis. Niin no, vesitetään sitä makua sitten tuolla myös. Okei, eli katsotaan minkälaista alkoholittomasta sangriasta tulee. Mutta mä oon tänne hienoon boolikulhoon kautta taikinakulhoon laittanut jo tällaisia omenaviipaleita. Ihan eri kokoisia, kaiken näköisiä. Tää on Honey Crunch, ranskalaista omenaa. Ja sitten täällä on limeä puristettu sellaisesta, lorauslimeä. Ja sit vielä vähän isompi loraus tätä appelsiinimehua. Valitse lemppari appelsiinimehu ja lemppari lime. Systeemit ja omenat. Eiköhän aloiteta. Mä laitan sitten seuraavaksi tänne että viinin, eli Urtegram. Tää oli joku semmonen ehkä poistuva tuote tai jotain tuolla, mistä mä tän ostin. Pisti silmääni, lähti siitä mukaan sitten. Muistakaa aina kerää roskat sitten tänne taskuihin ja muuhun. Siis joo, pakko katsoa tää ainekset eka, tai siis nopea tässä näin, että on oikeeta chardonnay-viiniä, mutta tästä on alkoholi poistettu. Sitten se on sokeria ja hapattumisen estoainetta ja hiilihappoa. Joo. Katsotaan, poksahtaako vai mitä. Mitä käy? Oi. Siis tuoksuu viinille, tuoksuu aika makealle. Olisiko chardonnay semmoinen puolimakea tai puolikuiva? No, pitäisikö mun maistaa ihan suoraan tästä myös tätä? Ehkä, joo. Okei, tää on hyvä. Ihana tää hiilihappo on tosi vahva. Viiniksi tosi vahva. No niin, sit kaadetaan tänne viiniin. Jos täällä olisi nyt semmonen noin 3-5 desiä, tää valmista litkuu täällä, eli appelsiinimehua ja limeä, niin kaadetaan tänne noin, sanotaanko 3 desiä viiniin. Hallistetaan vähän, niin se hiilihappo pysyy. Noin, nyt siellä on 3. Saatiin kiva tämmönen vaahto tohon pintaan. Ja vähän lähikuvaa tässä vaiheessa. Eli seuraavaksi lisättäis sit toi tää hiilihapotettu vesi. Mut sitä ei silleen tarviskaan paljon, että tavallaan voisi laittaa ehkä vähän vielä viiniä. Laitetaan vähän vielä tätä. Noin, sinne niin. Mä sanoisin, että kyllä sinne menisi semmoin 4-5 desiä viiniä. Sitten tätä laitetaan semmoin 1-2 desiä. Vähän ne oman maan mukaan ja silleen 1 ja 2. Let's see. Eli tässä olisi nyt niinku melkeinpä valmis tuote. Jäät ehdottomasti kannattaa lisätä, jos jäitä vaan sattuu löytymään sulta. Sitten mulla on tämmönen pieni vielä tämmönen lisäefekti. Eli yksi semmonen aika hyvä kikka, jos haluaa semmoista pientä väriä ja säväystä jälkiruokaan, juomaan, mihin vaan, niin nämä pakastekuivatut vadelmat. Niin yksi tämmönen, niin tästä periaatteessa riittää niin kuin monelle koristeeksi. Ja sitten tässä on tietysti että makuukin tosi silleen kirpsakasti kivasti. Mä otan nyt niinku noin, mä otan tästä muutaman tolleen irti ja laitan ne suoraan tänne lasiin. Ja sitten, otetaan vähän vielä noin. Sitten vähän yli puolikkaan ison vadelman, niin murskaan tän koko tän sangriaa silleen koristeeksi. Välillä vaan murskaillaan näin. Nyt mä näytän teille, mikä efekti siihen tuli. Eli näin. Veikkaisin, että ihan juotavaa, niin lähtäis maistelemaan. Muistakaa sekoittaa silleen kevyesti sitten, kun on lisätty ne hiilihapolliset. Sitä ennen silleen kunnolla sekoittaa ja sitten kun on kaikki ainekset siellä, niin kuin noin nesteet, sekoittaa silleen vähän niin kuin käännellen sitä juomaa. Ja koristeet ja kaikkea vaan silleen lasiin niin ihan oman maan mukaan. Et jos susta tuntuu, että vitsi sä haluut sen ison vadelmanpalan, mikä siinä on, niin ota se. Todennäköisesti joku toinen haluu sen ison omenanpalan siitä. Tai miten vaan. Et. Yes. Sitten maistellaan. Okei, nyt meillä on valmis juoma tässä. Tässä tuli silleen aika söpö juoma. Semmonen tosi aurinkoinen ja kesäinen, mutta sitten myös semmonen niinku jotenkin yllätyksellisen oloinen. Noniin, ollaanko valmiit maistamaan?
Musta tuntuu, että kevätsää ei tämän valmiimmaksi tästä enää pääse. Niin maistetaan taas alkoholiton sangria testissä. Let's do it. Voi olla, että nyt on kyllä tiedos ensi kesän hittituote. Nimittäin tää vadelmahomma. I'm not lying. Tää tekee semmosen kirpeyden, joka on silleen, mikä sopii tähän lisäksi tosi hyvin. Wow. Ajoitteko te vielä siellä? Hei, kiitos kun katsoitte videon. Toivottavasti tuu testaa tätä sangria-reseptiä. Mun pitää lähteä saunomaan. Testatkaa tätä reseptiä ja nähdään seuraavassa videossa! Hyvä kevät, kesä, juoma.